Hei. Taas takaisin koto-Suomessa ja nyt mä istun tämmöisessä oikein kotoisessa suomalaisessa kahvilassa. Ja oon saanut kuppini jo. Matkustamisesta, niin se nyt varmaan sitten on tullutkin jo tietysti vähän niin kuin selväksi, että vähän siellä täällä käyn. Mä matkustan siis paljon tämän työn puitteissa ja oon se tehnyt kauan. Ja todella monessa maassa, niin totta kai niin on nähnyt sitä, että asioita voidaan tehdä tosi eri tavalla. Että vaikka mun mielestä niin Suomi on Suomi, tosi ihana asua täällä, että asioita voidaan tehdä toisellakin tavalla ja ne ei välttämättä ollenkaan huonompia tapoja. Ja sitten on sellaisia asioita, mitä tehdään toisella tavalla, ajattelee, että todellakin on huonompi tapa. Mutta just se, että erilaisia tapoja olla, elää, niin kuin nähdä asioita ja tällä tavalla. Ja sitten vielä niin kuin kristittynä, kun mä näen tietysti paljon kristittyjä eri maissa ja niin kuin heidän tapansa olla ja hahmottaa asioita ja niin kuin elää sitä kristillisyyttään, niin mä oon miettinyt sitä ja niin kuin miettinyt sitä omalle kohdalle, niin koska mä ajattelen, niin kuin, olen monesti ajatellut, että no joo, että mä oon nähnyt monta maata, että kyllä mä niin kuin osaan erottaa sen, että mikä on jotenkin, että on niin kosmopoliitti, että tämä kulttuuri on tällaista. Ja osaa niin kuin ihan, että on niin kuin selkeästi näkee asiat siinä, minä ne on. Mut silti mä huomaan, että mun on vaikea, ja mä uskon, että meidän monen on vaikea niin kuin erottaa sitä niin kuin kristiuskossa, että mikä on, niin kuin, mikä on sitä ydintä? Mikä on niin kristinuskoa, niin kuin sitä ydintä, että jos siitä päästetään irti, niin silloin ei puhuta enää kristinuskosta. Silloin ei enää niin kuin puhuta siitä, että seurataan Jeesusta. Silloin seurataan jotain muuta. Mikä on sitä ydintä, sitä Jeesusta? Ja mikä sitten on sellaista niin kuin kulttuuria? Joko sen maan kulttuuria tai sen ihmisen, niin kuin esimerkiksi tässä tapauksessa mun, niin kuin semmoista ihan mun omaa kulttuuria. Koska jokaisessa ihmisessä on tavallaan niin kuin se oma kulttuuri. Se, joo, mä oon suomalainen ja mä oon suomenruotsalainen ja niin kuin näin, sitten mä oon nainen. Kaikki nämä asiat niin kuin määrittää mua. Mutta sitten vielä mun ikä ja kaikkihan niin kuin, mun kokemukset. Meillä on jokaisella tavallaan niin kuin se oma kulttuuri myöskin. Niin mitkä asiat on semmoisia, jotka onkin vaan sitä? Ja ne vois tehdä toisella tavalla ja silti niin kuin täyssydämisesti seurata Jeesusta. Vaikka mun on niin kuin vaikea sitä käsittää, että noin voi tehdä. Mä myöskin sanoisin, että mä oon nähnyt paljon semmoista surullista esimerkkiä siitä, sekä mun omassa maassani että muissa maissa siitä, että me ei osata pitää näitä asioita erillään. Että siinä niin kuin käy niin päin, että me annetaan kulttuurimme, sen oman kulttuurin, mikä se sitten onkaan, niin kuin muokata Jeesusta. Kun se pitäisi mennä niin päin, että Jeesus muokkaa mua, eli mun kulttuuria, sitä niin kuin miten mä teen asioita. Niin päinhän se pitää mennä. Hän on Herra ja hän on totuus ja hän on tie ja hän on elämä. Niin kuin hän todella tietää, hän on vapaus. No mitä mä niin kuin esimerkiksi nyt sit ajattelen, mitkä asiat voi olla sellaisia niin kuin kulttuurisidonnaisia asioita. Nyt on hirveästi tietysti, mutta kaksi semmoista esimerkiksi isoa niin kuin vastakohtaisuutta on niin kuin maailman eri maissa. Esimerkiksi länsimaissa on tämmöinen, että se on hyvin yksilökeskeinen kulttuuri, että me niin kuin hirveästi korostetaan sitä, että minä ja se mitä minä sanon ja mitä minä haluan ja miten mä näen asiat, niin mun täytyy itse saada määrittää asiat. Ja sitten vielä niin kuin se menee monesti niinkin, että me niin kuin suurin piirtein semmoisesta noutopöydästä niin kuin valitaan ne omat juttumme ja sitten me tehdään siitä omanlaisemme kristinuskokin vielä, mikä on niin kuin tosi karseeta. Koska niin kuin Jeesus on, kuka hän on, riippumatta siitä, ketä me ollaan. Hän joka tapauksessa on se. Niin, se yksilökeskeisyys. Mutta sitten toisaalta se yksilökeskeisyys on hyvä se, että me ymmärretään, että toivottavasti ymmärretään, että meillä on vastuu. Siis ihan niin kuin itsenämme. Että siinä ei ole ketään muita siinä. Sitten mulla on itse vastuu Herran edessä mun omasta elämästäni. Mä kannan omasta elämästäni vastuun niistä mun valinnoistani. Sitten taas jossain niin kuin muissa maissa ja monissa muissa maailman maissa, niin se onkin semmoinen yhteisökulttuuri. Se on se suku tai se perhe tai se joku yhteisö siinä, joka niin kuin todella määrittelee sen, mitä sä teet ja mikä on hyväksyttävää. Sä et itse määrittele sitä. Ja se on taas monella tavalla hyvä juttu, koska mehän ollaan niin kuin yhteisöjä luotu ja meidän täytyy ajatella toisiamme ja ottaa toisiamme huomioon. Mutta siinä taas tulee niin kuin sit se, että miksi mä sitten sen perheen niin kuin esimerkiksi päätännän mukaan vai jos mä haluan seurata Jeesusta, niin
niin seuraanko mä kuitenkin? Esimerkiksi vaikka perhe sanoo, että ei. Tai niin kuin ihan semmoisissa ns. Pienemmissäkin asioissa. Niin, näitä ei ole helppo nähdä, näitä juttuja. Ei niitä ole helppo nähdä niin kuin kenenkään meistä, koska me ollaan niin sidoksissa siihen, miten me ollaan kasvettu ja niin kuin se kulttuuri, mikä meitä ympäröi. Mutta tämän kysymyksen mä haluan kuitenkin sulle heittää, tämän haasteen mä haluan sulle heittää ja itselleni myöskin. Että mikä on ydintä meidän kristinuskossa? Mikä on Jeesusta? Ja mikä on sitten kulttuuria, joka voi olla, niin kuin sitten, voi olla monen näköistä. Mutta mikä on se, missä me ei saada, niin kuin, tai, ja mikä, ja niitä on varmasti moniakin asioita, mutta jos niin kuin sen, silleen yhteen kokoinen monet asiat, niin mitä se on, mistä me ei voida päästä irti, koska sitten puhutaan enää kristinuskosta, sitten puhutaan enää Jeesuksen seuraamisesta. No niin, tässä oli tällainen oikein palopuhe, mutta niin kuin näet, niin tämä on musta tärkeä juttu. Ja haluan täällä vähän niin kuin suakin haastaa.